Noin, nyt noustaan veneeseen, niin pientä työkaluja vähän ristissä rastissa täällä, kun on remonttia tehty. Siinä on pelastuslautan kiinnitykset ja siinä on vielä kesken tulee uusi masto ja tuo raadeboksi tuo oli pienempi, tossa on niin savupiippu mikä löytyy tuosta, se on irti kaminaa varten. Siellä on keulaboksi. Täällä on minkä näköistä siellä on 40 metriä köyttä ja 40 metriä ketjua ja 70 metriä bleissattu köyttä perään. Siinä on kurivinssi manuaalinen. Siinä on kutteristaakin spinnupuomi ja siinä on keula kurien spinnupuomi. Siinä on uudet ikkunat asennettuna molemmin puolin venettä. Siellä on pieni vähän kesken takaosat, että saan pressut pois, niin saan laittua kaikki valmiiksi. Siinä on plotteri. Siinä on loki. Lokin kaiku on siinä. Siinä on tuulimittari. Siinä on uusi kompassi.